Muoto on Domuksen vedikkeetön keittiöratkaisu, joka ilmentää omaa persoonallista tyyliäsi ilman mitään ylimääräistä. Muotoon voit valita lähes minkä tahansa ovivaihtoehdon Domuksen valikoimasta. Muodon mahdollistaa Domuksen uusi vetolista ratkaisu. Listan ansiosta vedikkeitä ei tarvita, jolloin keittiön ulkoasy pysyy tyylipuhtaan pelkistettynä. Lista on saatavissa puhtaan valkoisena tai trendikkään champagnen värisenä. Muoto on luotu toteuttamaan käyttäjänsä persoonallisuutta. Vedikkeetön keittiö on tyylipuhdas valinta, jossa myös keittiön muut sisustuselementit pääsevät oikeuksiinsa. Domus on kotimaista laatua suunnittelusta asennukseen. Domuksen juuret ovat suomalaisessa puutyöperinteessä ja kalusteet valmistetaan tehtaallamme Korialla yli 60 vuoden kokemuksella.